Mun nimi on Mikaela ja tää on mun ensimmäinen videoblogi. Eli kuten sanoin jo uudestaan, mun nimi on Mikaela. Mä oon 18 vuotta ja eteläsuomalainen likka. Eli ihan näin ajattelin aloittaa videobloggaamisen, koska mun mielestä olisi ihan kiva kokeilla tällaista, että puhuu kameralle ja selittelee tapahtumia. Ja siis mun perheeseen kuuluu äiti, isä, pikkuveli. Sitten meillä on koira ja kissa. Ja sitten noin 28 lehmää, eli asutaan maatilalla. Ja harrastuksiin kuuluu musiikin kuuntelu, niin kuin varmaan huomaattekin. Ja aika paljon on kavereiden kanssa. Ja aika paljon myös vapaa-aikaa menee koulutehtäviin, että ei ainakaan vapaa-ajasta mitään puudetta. Saisi kyllä vähän enemmänkin olla mun mielestä, mutta tässähän tämä menee. Ja niin. Haluaisin aloittaa kesällä skeittaamisen. Mä oon tossa aika montakin kesää meinannut aloittaa, että se on vaan venynyt ja venynyt ja venynyt. Ja en mä oo aloittanut sitä ollenkaan. Ja nyt mä haluaisin oikeesti sen aloittaa silleen ihan oikeesti. Ja niin. Opiskelen nuoriso- ja vapaan ajan ohjaajaksi. Ja hakeuduin siksi tälle alalle, koska kiinnostaa paljon olla nuorten kanssa tekemisissä ja muutenkin auttaa heitä, mitä nyt ikinä tuleekaan. Ja sitten pääsykokeet oli aika jees ja niin sit pääsin tänne alalle ja nyt ensimmäistä vuotta opiskelen ja toinen vuosi on nyt kesäloman jälkeen lähtee käyntiin. Ja niin. Musiikkimakusta sanon, musiikki on kyllä sellainen, joka on ihan sydämessä. Se on siis ilman musiikkia, mulla on musiikki joka paikassa mukana, ihan missä mä oonkaan, niin aina on musiikkia. Ja mun musiikkimaku on tosi vaihtelevaa. Se vaihtelee todella usein. Joskus mä voin päivän kuunnella ihan jotakin todella hiljaista musiikkia. Sitten seuraava päivänä se oikein on sellaista ymsytysmusiikkia, esimerkiksi dubstepia. Ja sitten aika paljon Skrillexia kuuntelen ja Eminemia ja niin edelleen. Kaikki käy oikeastaan. Ei ole vielä tullut sellaista, että joo, ei ainakaan. Mutta tässä olisi tää mun ensimmäinen videoblogi. Toivottavasti tykkäsitte. Laittakaa kommenttia alas, että mitä haluaisit seuraavaksi. Ja multa sitten tulee aihevideoitakin, että nämä on sellaisia, että mä niinku perehdyn yhteen aiheeseen. Mitä nyt ikinä tuleekaan. Mutta tää taisi olla tässä. Joten tykkäilkää, peukuttakaa, tehkää ihan mitä haluatte. Ja se olisi sitten moikka!